Ahaa, nyt ollaan käytävässä siis. Ja okei. Okay. This whole damn place is falling apart. Can see that. Joo, mä huomasin kanssa, että mun taas brightness on vähän naurettavan korkealla. Katsotaan, että yksi toinen kaveri pelaa, niin sillä on brightness ja nollilla taas, että se on tunnelmaa jonkin verran, mutta kun mä haluan taas nähdä. Ja tekis, kun mä saan sen taskulampun, niin sitten ehkä voidaan ottaa pimeämmälle. Ja katsotaan nyt. Tätä selvästi pitää liikuttaa, ja joo. Mekaaninen pölyimuri tai joku. Tiiä. Mä tässä offscreenillä huomasin, että voin craftata. Tai kyllä mä sen tiesin, että jotain craftasin. Tähän jo, mitä mä tein. Ei. Kädessäkin. Tai jostain syystä. Onks tää löytää? Ups. Mikä se oli? Ei ollut hauskaa yhtään. Ei se menee joku. No se näytti ihmiseltä. Sori, aivastus. Ja näytti tulee enää välillä. Voi mitään, nenää kutitti sen verran. Joku täällä juoksenteli. Koska tuota ovea 42 näkyy joka puolella. Laitetaan auki. Mitäs täältä löytyy? Kerrankin joku ovi auki. Ahaa, täältä muistaakseni me saatiin joku ase. Mä en oikein muistanut. Virrat päälle taas kerran. No, vähän sitä nappulaa. No, eikö tähän? Mä katsoin väärää kohta. Ei hieno. Tee vielä kerran. Voi. Tai sitten se painaa sitä. Okei, okay, tää aukas. Täällä jotain. Joku reitti vaan. Selvä. Ei, mikä ääni se oli. Kamala. Miksi tää on vielä puoleksi auki? Siellä on kuollut joku. Tää on jokin kamala myrkkö. Ja täällä ei ole vielä mitään. Kerrosten huoneet ja kaikki paikkoja. Niin, siis joo, siis tota mä taisin vääntää äsken. Juu. Ei täällä yhtään mitään vielä. Eikö tuoltahan meni? Tää, tuliks mä täältä takaisin vai? Ei selvä. Muistin väärin. There's nothing in here. Okei, kyllä tää nyt täällä jotain tekee myöhemmin. Ilmeisesti ei vielä. Selvä. Ui! Haitkas tät nois. Sitten pääsä. It's gotta be the exit up ahead. Cancel. Joo, tos mä muistin, tos pitää päästä, mutta tää ruumispussi. Ennen sitä mun pitää se ihme tunkki löytää, tai millä noi systeemit poistetaan noista ovista. Onks täällä jotain kunnon musiikki? Okei, tänne.
muistaakseni ratkaisu aika lähellä. Fuck the Marshals. Muistaakseni se ratkaisu oli kyllä tässä sieltä lähellä. Hienot lehdet täällä. Mitä täältä löytyy? Tää on ikään toimisto. Tää onkin ollut. Okei, okay. No täällä nyt. Mitä näitä reittejä tuntuu kyllä löytyvä. Ah, save pointti. Tässä kannattaa koko aika tallennella. Siitä mitään menetä. Tai vastaa, siitä vaan saa. Missäs mä oon nyt? Couch and bed floor. Täältä löytyy. Ahaa, tää tässä on se paikka. No niin joo. Mä tarvitsen tuon siis. Tietenkään sinne ei pääse niin helpolla. Ahaa. Mitäs täältä löytyy? Niin, jos tää peli alkaa nyt pikkuhiljaa etenemään. Tää jäädä joka ikäiseen nurkkaan jumi. Tää alku oli vähän semmoista junnaamista, mutta eikö etää tästä. Pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. Tää alku aina vähän jää. Ensimmäinen asema. Tästä heti käyttää, että onko tämä nyt joku putsle on levinnyt. Ah, okei. Töpää näidenkin pohjaa välttää ylös. No, en vähän varma, miten toi meni. Saan totutella näihin putsleihin kyllä. No niin. Ja nyt me päästään sitten sinne ovesta. Aha, oikeastaan me saadaan nää kaikki auki tietenkin. Miksei, miksei. Oi. Vähän vaatii totuttelu. Vähän vaatii totuttelu. On jännä, kun nähdään, miten nää putslet oikein menee. Luulen, että mä kusen kyllä aluksi niin pahasti, niin... Interview subject. Heist. Did I say that right? Heist. Heist? Heist, GTA tuttu. If you can't even tell me your name, we're gonna be here a hell of a long time. I just wanna know about your boss. He's got you all into a lot of trouble. Someone's gonna be accountable. I'm gonna make damn sure someone's accountable. Hey. Tykkään näistä äänistä yhtään. Ja tallentaa äkkiä. Tallennan ne. Moi, kiitos. Ehkä. Aha, okei. Okay, no niin, ja nyt mä saan tää auki. Muistaakseni nyt tapahtui jotain. Tulikohan tässä katskein? Eps tuli, joo. No niin. Joo, tämä. Stay still. Okay. Okay. Now, turn around. Come on! I'm Ripley. Where'd you come from? Ripley! Off station. A ship. There's no ships here!